Ja seuraavan esityksen aiheena on tämä uusi tartuntatautilaki ja nimenomaan se, miten se tehostaa henkilökunnan suojautumista ja parantaa sitä potilasturvallisuutta. Ja tämä esitys koskee siis oikeastaan puhtaasti tätä pykälää 48, joka määrittää sitä, että minkälainen suoja siellä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa työskentelevillä tulee olla. Ja kun lainsäädäntöä tehtiin, uutta tätä tartuntatautilakia tehtiin, niin silloin sinne sorvattiin tällainen kohta, että tulee olla tällainen suoja joko rokotuksen tai sairastetun taudin antama suoja tuhkarokkoa tai vesirokkoa vastaan. Sen lisäksi tulee olla rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan. Ja sitten niillä, jotka työskentelee imeväisikäisten parissa, niin heillä tulee olla myös suoja hinkuyskää vastaan kunnossa. Ja jo siinä lainsäädännön työstövaiheen aikana niin tällaisiksi ryhmiksi nostettiin esille, että ketkä olisivat näitä tartuntatautien vakaville seurauksille erittäin alttiita ryhmiä, niin nostettiin esille kaikki ne, joiden puolustuskyky on heikentynyt sairauden tai sen hoidon takia. Ja sitten tietysti nämä ihan pienet impeväisikäiset ja sitten 65 vuotta täyttäneet ja sitä vanhemmat henkilöt sekä raskaana olevat. Tämä pykälä 48 astuu voimaan sillä viiveellä, eli se tulee voimaan ensi vuonna maaliskuussa. Ja tänä siirtymäaikana on tarkoitus, että sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden johto määrittää asiakas- ja potilastilat, joissa hoidetaan näitä lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja tässä työssä se toimipisteen johto käyttää apunansa tartuntatautien torjunnan ammattilaisia. Ja sitten tosiaan ensi vuoden maaliskuusta lähtien niin näissä tiloissa työskentelyyn saa sitten käyttää vain erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteellinen suoja. No, miksi sitten sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille tarvitaan näitä rokotuksia? Ihan yksinkertaisesti tietysti siitä syystä, että terveydenhuollon toimipisteessä hoidetaan tarttuvia tauteja sairastavia ja tämähän altistaa henkilökuntaa itseään myös tartunnoille. Ja tietysti tartunnoilla on mahdollisuus levitä muihin potilaisiin ja asukkaisiin ja tietysti myös työntekijöiden perheenjäseniin ja näin poispäin. Et terveydenhuollon toimipisteissä on siis sekä se tarve että mahdollisuus ehkäistä tartuntatautien leviämistä. Ja tutkimusnäyttö osoittaa selkeästi sitä, että täällä terveydenhuollon toimipisteissä ja sosiaalihuollon toimipisteissä niin näillä työntekijöillä itsellänsä on riski saada tarttuvia tauteja niiltä potilailta, joita he hoitavat. Ja totta kai he voivat sitten myös levittää näitä tauteja potilaisiin ja asiakkaisiin. Käytännössä nämä olevat tämmöiset sairaalahygieeniset toimenpiteet, vaikkapa henkilökohtaisen suojaimien käyttö tai hygienatoimet, niin ne vähentää, mutta ne ei kyllä poista tätä tarttuviin tauteihin liittyvää työ- tai potilasturvallisuusriskiä. Ja kun siellä yksikössä hoidetaan niitä potilaita, joilla sitten tartuntatauti voi olla hyvinkin vaarallinen, niin sitäkin puolelta on hyvin tärkeää, että me sitten suojelemme näitä hyvin alttiita henkilöitä näiltä taudeilta. Jos ajatellaan tätä influenssarokotusasiaa tästä ihan ensimmäisenä, niin nimenomaisesti on paljon näyttöä siitä, että sairaalapeläisissä tai hoivakotipisteissä tai vuodeosastoilla, niin kaikissa tämmöisissä infektio- tai influenssakauden aikana, niin siellä pääsee helposti leviämään se influenssa ja yhtä lailla se leviää siellä potilaiden, asiakkaiden kuin työntekijöidenkin joukossa. Tässä on muutama kuva muutamasta esimerkkitapauksesta. Eli se henkilöstö on siellä riskissä sairastua ja rokotus on siis henkilökunnan omaksi suojaksi. Et perusterveellä työikäisellä influenssarokotukset ehkäisevät parhaimpina kausina jopa 7-9 influenssaa 10. Ja erityisen tärkeää tietysti tämä influenssarokotus on sellaiselle työntekijälle, jolla itsellään on jo jokin perussairaus, jonka takia hän on alttiimpi hankalalle influenssalle tai influenssajälkitaudelle.
Ja tietysti se on hyvin tärkeä sellaisille henkilöille, jotka työskentelevät lapsipotilaiden parissa, koska lapset toimii tehokkaina influenssan tartuttajina ja pikkulapsethan sairastavat influenssaa enemmän kuin muut ryhmät. Tietysti influenssarokote on tärkeä myös sellaiselle työntekijälle, joka on raskaana. Ja jos omassa lähipiirissä on tämmöinen henkilö, joka omainen, joka on vakavalle influenssalle altis, niin on hyvin tärkeää, että huolehtii siitä omasta influenssarokotuksestansa. Eli kääntäen myös sitten se sinun oma rokotuksesi, niin suojelee muita sinun työkavereitasi. Eli myös työkaveri voi kuulua tällaiseen riskiryhmään. Ja rokottamisen on osoitettu vähentävän hoitohenkilökunnan sairastuvuutta influenssaan jopa noin 90%. Ja sinun influenssarokotuksesi suojaa myös sinun läheisiäsi, eli lähipiirin rokotusten antamasta lisäsuojasta hyötyy etenkin nämä pienet lapset ja ikäihmiset, raskaana olevat ja ne, joilla sitten on tämmöinen perussairaus, joka itsessään se sairaus tai sen hoito heikentää elimistön puolustuskykyä. Ja se rokotus on se paras suoja influenssaa vastaan. Aina aika ajoin tulee sitä uutisointia siitä rokotuksen tehosta, tehokkuudesta. Ja se voi joskus olla vähän hämääväkin, että esimerkiksi suoraan siitä, että minkälainen rokotteen teho milläkin kaudella on ollut vaikkapa ikäihmisillä, niin ei voida suoraan vetää johtopäätöksiä siitä, kuinka tehokas rokote on terveellä työikäisellä. Ja vaikka rokotteen teho jonakin kautena olisi yhtä influenssavirustyyppiä vastaan huonompi, niin voi se silti ehkäistä erittäin hyvin jotain toista kiertävää influenssaviruskantaa, ja näin ollen siitä edelleenkin sitä suojaa saa. Et se rokotteen teho voi vaihdella eri kausina, mutta mehän ei voida sitä etukäteen tietää, ja rokote on silti se paras suoja sitä influenssaa vastaan. Et ne hygienitoimet on siellä kyllä tärkeitä, mutta ne ei yksinään riitä sen influenssan torjumiseksi. No, lisää vähän perusteita siihen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten influenssarokotusten tärkeyteen, että influenssahan on herkästi kosketus- ja pisaratartuntana leviävä, tarttuva hengitystieinfektio. Otollisia paikkoja ovat nimenomaan ne, missä ihmisiä on paljon, vuodeosastotyyppiset tilanteet esimerkiksi, samassa huoneessa paljon henkilökuntaa. Influenssan itämisaika on aika lyhyt. Ja me tiedetään, että henkilökunta ei siellä toimipisteessä ja hirveän helposti jää sairaslomalle, vaan venytään ja ollaan ainakin se eka päivä helposti vielä töissä, jos sairastutaan. Ja tämä tartunnan saanut levittää virusta jo oikeastaan ennen kuin oireet alkaa. Ja se tartuttavuus on merkittävintä juuri siinä oireiden alussa. Tässä seuraavassa diassa on hyvin esitetty se kuva, kuinka viruksen eritys alkaa jo hivenen ennen kuin ne influenssan oireet varsinaisesti tulevat päälle. No, jos rokotettu sairastuu, niin oirekuva on yleensä lievempi. Et on aika selkeää, että runsaasti pärskivä ja reiluoireinen tartuttaa enemmän. Ja sitten tutkimusten mukaan tämä oireettomien tai vähäoireisten tartuttavuus on enimmillään puolet. Et ihan tältä kantiltakin niin se influenssarokotus kannattaa ottaa. No sitten henkilökunnan influenssarokotukset tästä potilasturvallisuusnäkökulmasta katsottuna, niin sinun rokotuksesi suojaa sitten vakavalle influenssalle alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja on aika selvä sinällänsä itsessänsä, että ikäihmisillä ja pitkäaikaissairailla, huonokuntoisilla vanhuksilla, niin se rokotteen tuottama suoja on jo lähtökohtaisesti vähän huonompi kuin ihan terveelle ihmiselle annetun influenssarokotteen suoja. Ja näin se lähipiirin rokottaminen siitä ympäriltä antaa näille influenssalla alttiille lisäsuojaa ja pienentää heidän sairastumisvaaransa. Ja se henkilökunta on siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteissä sen potilaan ja asiakkaan lähipiiriä. Ja etenkin siellä osasto- ja hoivakotiolosuhteissa, niin siellä se henkilökunta on ympärillä 24/7. Ja kyllä tätä ikääntyneiden suojaa voidaan siis merkittävästi tehostaa heidän parissaan toimivien ammattilaisten rokotuksilla. Tässä on vielä käyty yhtä tutkimusta läpi, kuinka monta
hoitohenkilökuntaan kuuluvaa piti rokottaa, jotta estettiin vanhainkotiasukkailta kuolema tai influenssan kaltainen tauti tai muun perusterveydenhuollon kontakti tai joutuminen erikoissairaanhoitoon. Ja nämä NNT-luvut niin sanotusti on tässä erittäin hyviä, että jos verrataan vaikka joidenkin lääkehoitojen NNT-lukuihin, että saatetaan tarvita hoitaa useita tuhansia ihmisiä jollain lääkehoidolla ennen kuin estettäisiin esimerkiksi vaikka yksi kardiovaskulaarikuolema. Eli erittäin tehokkaita NNT-lukuja on tällä henkilökunnan influenssarokotuksilla. Ja sitten jos miettii vielä tätä, että miksi se henkilökunnan influenssarokotukset on niin tärkeitä sieltä potilasturvallisuusnäkökulmasta, niin pitää muistaa, että se influenssa voi olla kohtalokas esimerkiksi niille, joilla on joku vastustuskykyä heikentävä sairaus tai lääkitys, tai on muuten vakavasti sairastunut tehohoidossa oleva henkilö, sairastaa sydän- ja verisuonisairauksia, ja onhan se influenssa vaarallinen jopa ihan terveelle ikääntyneellekin. Ja vakavalle influenssalle ovat alttiita myös raskaana olevat ja ihan nämä pienimmät lapset. Ja sitten jos pieni hetki käytetään aikaa siihen, että mietitään, että minkälainen se influenssarokote on, niin kausi-influenssarokotteistahan meille on kertynyt aivan valtava käyttökokemus noin 50 vuoden ajalta. Ja esimerkiksi jos ajatellaan viime kautta täällä Suomessa, niin meillä on yli 1 miljoona rokoteannosta annettu kansallisen rokotusohjelman rokotuksina. Jos me puhutaan isoista maista, niin käytännössä vuosittain annetaan 10 miljoonia annoksia joka influenssa kautta edeltävästi näitä rokotteita. Eli kaiken kaikkiaan meillä on eri rokotteista, etenkin näistä pistettävistä rokotteista, niin käyttökokemusta useiden satojen miljoonien annosten osalta. Ja meillä ei ole mitään semmoista ihmeellistä tullut esille rokotusturvallisuusseurannassa. Influenssarokotteet ylipäätänsäkin ne on hyvin siedettyjä. Että tavallisimmin ihmiselle ei välttämättä terveelle aikuiselle tule influenssarokotteesta yhtään mitään oireita. Voi toki tulla pistosalueen paikallisreaktio tai lämpö tai lievä sairauden tunne. Tämmöisiä ohimeneviä, muutamassa vuorokaudessa ohimeneviä oireita. Mutta niitä ei todellakaan tule kaikille. Ja näissä pistettävissä rokotteissa on vain pieniä osasia siitä influenssaviruksesta tai sen pinnan rakenteista, ja ne voidaan antaa lähes kaikille. Että esimerkiksi kananmunan ovalbumiinijäämät on influenssarokotteissa ihan nanogrammoissa, ja voidaan siis antaa kananmunan allergisellekin yleensä aivan normaalisti tämä rokote. Myöskään tämä formaldehydiallergia ei estä rokottamista, että influenssarokotteissa formaldehydia on hyvin pieniä jäämiä, ja elimistössä itsessään esimerkiksi niin ihan tämmöisen normaalin aineenvaihdunnan tuotteena niin esiintyy formaldehydiä enemmän kuin mitä sitä rokoteannoksessa on. Mutta influenssarokotetta ei anneta sellaiselle henkilölle, joka on todennetusti aikaisemmasta influenssarokotteesta saanut anafylaktisen reaktion. Et se on semmoinen selkeä vasta-aihe rokottamiselle. Ja kannattaa muistaa, että siellä THL-rokottaminen sivustolla on siis tosi iso laaja osio itse tästä influenssarokotteista, ja sieltä löytyy myös tämmöinen influenssarokotteista kysyttyä osio. Jos ajatellaan tätä näitä viime vuosia, miten täällä on paljon tehty töitä näiden influenssarokotusten eteen, niin kentältä tulevan viestin mukaan niin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten influenssarokotuskattavuudet on nousseet jo merkittävästi ja useiden vuosien aikana. Ja joissakin toimipisteissähän ne on jo aivan erinomaisella tasolla, mutta eroja on eri henkilöstöryhmien välillä. Ja sitten nämä henkilökunnan rokotukset tulee aina järjestää niin, että rokotukset kirjataan asianmukaisesti ja että se järjestetty, se koko rokotustoiminta on järjestetty myös asianmukaisesti. Se oli nyt ensimmäinen näistä tartuntatautilain säädännössä käsiteltävistä asioista, eli influenssa- ja influenssarokotusasia, ja seuraavaksi mennään sitten tähän vesirokkoon. Itse vesirokkotautinahan on erittäin herkästi tarttuva tämmöinen, se on siis erittäin herkästi tarttuva virustauti, ja sairastunut voi sairastuttaa jo tämän taas jälleen kerran tämän 1-2 vuorokautta ennen oireita, ja tähän tarttuu myös pisartartuntana, että hengityksen yskimisen ja vesirokkorakkuloiden nesteen välityksellä. Ja lyhyehkö oleskelukin samassa huoneessa riittää.
Ja vesirokolla itämisaika on tämmöinen 1-3 viikkoa, että yleensä noin pari viikkoa. Ja vuosittain nyt ennen kuin meidän kansalliseen rokotusohjelmaan otettiin tämä lapsille tämä vesirokkorokotukset, jotka siis tänä syksynä käynnistyvät, niin vuosittain meillä on ollut lähes 60 000 vesirokkotapausta täällä Suomessa. Se tarkoittaa, että meillä on joka vuosi aina 200-300 sairaalahoitojaksoa ja noin 1-2 kuolemaa vesirokon takia. Ja vesirokko on tautina sillain harmillinen, että siihen voi liittyä tämmöisiä erittäin vakavia ja vaikeita ihon bakteeritulehduksia. Siihen liittyy keuhkokuumetta ja sitten tämmöistä pikkuaivoataksiaa, eli semmoinen toiminnan häiriö, että kävely on epävarmaa ja näin poispäin. Ja sitten ihan aivotulehdustakin tämä vesirokkovirus aiheuttaa. Ja vesirokon aikana sairastaneista niin noin joka kolmannes kyllä saa elinaikanaan myös sen kivuliaan vyöruusun. Ja Suomessahan on siis suositeltu vesirokkorokotusta jo todella pitkään kaikille vesirokkoa sairastamattomille aikuisille. Että aikuisella se sairastaminen vielä voi olla pidempää ja rajumpaa, jos kuin sen sairastaisi lapsena. Ja aikuisena sen sairastaminen johtaa myös yleensä jälkitauteihin. Ja käytännössä katsoen aikuiset tarvii aina viruslääkehoidon tähän tautiin. Ja jälkitautena voisi ajatella, että on näitä keuhkooireita. Aivotulehduksen riski on aika iso, se on 1/14 000 aikuista sairastunutta kohden. Ja tämä siis sillä tavalla iso, että tämä on ainakin noin 7-kertainen lapsiin verrattuna tämä riski. Ja myös kuolemariski on noin 25-kertainen lapsiin verrattuna. Ja erityisessä riskissä ovat ne, joiden puolustuskyky on heikennyttynyt sairauden tai sen hoidon takia. Ja myös raskaana oleville vesirokko on erityisen harmillinen. Etenkin siinä alkuraskauden aikana sairastettuna, niin vesirokko voi johtaa siihen lapsen synnynnäiseen vesirokko-oireyhtymään. Ja siihen liittyy näitä epämuodostumia ja kehitysvammaisuutta ja menehtymistä. Jos äiti sairastaisi tämän vesirokon toisen ja kolmannen raskaus kolmanneksen aikana, niin silloin vauvalle voisi tulla syntyessä olla vyöruusu päällä. Vesirokko lähellä synnytystä, niin vauva on aina alttiina hengenvaaralliselle infektiolle. Ja tämä on tosiaan tämä vesirokko raskaan olevalle itselleen erittäin rankka tauti, että siihen liittyy tämmöinen 10-20% keuhkokummeriski ja kuolleisuusriskikin on 5 kertaa verrattuna muihin aikuisiin. Että se raskaan oleminen vesirokko tulisi kyllä kaikin keinoin pyrkiä aina estämään. Ja jos tässä näkökulmassa ajatellaan, niin vesirokkorokotukset toimii siis henkilökunnan työturvallisuudeksi. Ja tämä on ihan siltä poitteelta, että nyt varsinkin vielä, kun meillä vesirokkoa täällä Suomessa reippaasti esiintyy, ennen kuin sitten lasten rokotusohjelma toivon mukaan kattavuudellaan menee sellaiseksi, että saadaan sitä vesirokkotautitaakkaa täältä vähennettyä merkittävästi, mutta se henkilökunta kohtaa sitä vesirokon sairastuneita kyllä ihan varmasti, ja työnantajahan on velvollinen huolehtimaan työntekijää suojauksesta tältä osin, ja on tosiaan pitkään jo suositeltu, että tätä rokotusta tarjotaan etenkin terveydenhuollon, päiväkotien ja koulujen työntekijöille, jotka eivät tiedä sairastaneensa sitä vesirokkoa. No se rokotustarve on kuitenkin tosi vähäinen täällä työntekijäryhmässä sen takia, että koska aikuisväestöstä aivan valtaosa, ehkä noin 98% on sairastanut aikanaan jo sen vesirokon. Että vain muutama prosentti ei ole sairastanut tai saanut siihen sitten välttämättä rokotetta, niin nämä henkilöt kuuluu sitten rokotusten piiriin. Ja oikeastaan se potilasturvallisuusnäkökulma ei hirvittävästi tavallaan tuo uutta tähän näihin rokotuksiin. Mutta jos me vähän tarkistellaan sitä potilasturvallisuusnäkökulmaa myös, niin tämä joko sairastetun vesurokon tai sitten rokotteen antama suoja on erittäin tärkeä, jos työskentelee esimerkiksi vaikkapa tällaisten potilaiden parissa, joilla tämä elimistö, puolustuskyky on voimakkaasti heikentynyt. Ja nyt kaikkien niiden parissa, jotka työskentelee, tai kaikki niille työntekijöille, jotka työskentelevät raskaana olevien läheisyydessä tai vastasyntyneiden parissa. Ja sitten jos lyhyesti käydään läpi vielä vähän sitä, että minkälainen se vesirokkorokote sitten on, niin, ja mitä nämä rokotukset nyt käytännössä tarkoittaisi täällä, niin tautihistoriahan kannattaa aina tässä selvitelläänkin haastattelemalla, mutta jos se henkilö ei ole sairastanut sitä vesirokkoa tai ei ole saanut sitten
vesirokkorokotuksia, niin silloin se rokotussuoja täydennetään. Ja minimiaikaväli kahden annoksen välillä on se 3 kuukautta, ja mitä vasta-ainemäärityksiä tässä ei tarvita. Ja rokotuksestahan ei ole sinällänsä haittaa, vaikka henkilö olisi jo joskus aikaisemmin sairastanut sen taudin, että jos on epäselvä, onko suoja kunnossa, niin silloin rokotus kannattaa ottaa. Ja vesirokkorokote on myös tämmöinen erittäin hyvin siedetty rokote, ja siitäkin on käyttökokemusta aivan valtavasti, että yli 200 miljoonaa annosta on tässä parinkymmenen viime vuoden aikana annettu. Ja valtaosa terveistä rokotetuistahan ei saa mitään oireita tästä rokotteesta, että jälleen kerran voi tulla jonkun verran niitä pistosalueen oireita. Alle 5% rokotetuista saa ylipäätänsä pistospaikan läheisyyteen tai muualle kehoon näitä vesirokkomaisia rakkuloita, ja yleensä niitäkin ilmaantuu vain ihan muutama hassu. Ja vesirokkorokotetta sitten puolestaan ei anneta sellaisille henkilöille, jotka on voimakkaasti immunipuutteisia, joiden puolustusjärjestelmä on voimakkaasti heikentynyt, koska se sisältää eläviä heikennettyjä vesirokkoviruksia. Eikä se tietysti tähän on lueteltu nyt näitä muutamia muita tilanteita, milloin vesirokkorokotetta ei anneta. Neomyosiiniallergisen voi kyllä yleensä rokottaa aivan normaalisti, koska useimmiten neomyosiiniallergia on niin sanottua tämmöistä viivästynyttä muotoa, mikä ei lisää riskiä vakavalle allergiselle reaktiolle. Sitten hypätäänkin, jos taas seuraavaan tautiin ja seuraavaan suojaan ja suojatarpeeseen. Tuhkarokko, että jos toi vesirokko oli herkästi tarttuva, niin tuhkarokko on sitten, miten mä nyt sanoisin, erittäin herkästi tarttuva virustauti. Koska se sairastunut erittää sitä tuhkarokkovirusta niin runsaasti. Ja tämähän leviää siis kosketus- ja pisatartuntana ja ilmateitse. Ja se on semmoinen virus, joka kelluu siellä ilmavirrassa, säilyy parikin tuntia siellä pinnoilla ja huoneessa, missä tuhkarokkopotilas on ollut. Ja yksi tuhkarokkoon sairastunut voi tartuttaa todella monta muuta tuhkarokolle altista henkilöä. Et tuhkarokko sinällään se siinäkin on tämmöinen niin sanottu itämisaika 1-3 viikkoa, ja sillä on nämä tyypilliset oireet, joita tässä on kuvattu. Tämäkin on tauti, joka tarttuu jo vuorokausi ennen ensimmäisiä oireita, ja tämä on ehkäistävissä vain rokottamalla, ja toisin kuin vesirokko, niin tuhkarokkohan ei ole edes mitään spesifistä antivirushoitoa, että sen ainut hoito on ennaltaehkäisy rokotuksella. Tuhkarokolla puolestaan on myös näitä vakavia seurauksia. Voi ilmetä keuhkokuumetta, voi tulla aivotulehdusta. Tuhkarokkoon liittyy selkeästi tämmöinen kuolleisuus. Ja se on erityisen vaarallinen pienimmille lapsille ja niille, joilla taas jälleen kerran, joilla on se puolustuskyky heikentynyt, joko sairauden tai hoidon takia, ja myös raskaana oleville, että siellä on sitten komplikaatioina keskenmenot, sikiökuolemat ja ennenaikaiset synnytykset. Tuhkarokkohan me on täältä Suomesta sinällänsä tämmöiset endemiset eli kotoperäiset tartunnat jo hävitetty 1990-luvulla erinomaisesti toteutetun tämän rokotusohjelman ja korkean rokotuskattavuuden avulla. Ja Suomihan torjui ylipäänsä niin sanotut MPR-taudit eli tuhkarokon, sikotaudin ja vihurirokon ensimmäisenä maailmassa. Ja tässä näkyy vielä tämmöinen kuva, miten meillä näitä tuhkarokkotapauksia on vain joitakin satunnaisia keisejä. Vuosi 2011 oli tämmöinen vähän Euroopan musta vuosi, ja silloin meillekin kantautui muutama tapaus enemmän ja tuli pieniä tartuntaketjuja. Ja kaikki varmaan ehkä on kuulleekin tämän kesän tapahtumista, että joitakin tartuntaketjuja oli myös tänä vuonna täällä meillä Suomessa. Et vaikka Suomesta tämä on kitketty, niin kaikkialla kuitenkin esiintyy MPR-tauteja ja tuhkarokkoa erityisen runsaasti esiintyy parhaillaan myös ihan Euroopassa. Ja useissa eri taudeissa on useiden tuhansien ihmisten epidemioita. Eli ei tämä sinällänsä tämä tauti ole mihinkään kadonnut, mikä tarkoittaa sitä, että tämän MPR-rokotuskattavuuden tulisi jatkuvasti olla meillä erityisen korkea, jos halutaan tämä tauti pitää täältä Suomesta pois. Mutta vaikka meillä nämä valtakunnalliset laajat epidemiat olisi epätodennäköisiä, niin pienet paikalliset epidemiat ja tartuntaketjut on mahdollisia. Ja terveydenhuollon työntekijöillä on keskimääräistä suurempi riski kohdata tämä tuhkarokkoa sairastava tai sitä tartuttava siis.
Ja MPR-rokotukset toimii siis ihan henkilökunnan omaksi suojaksi, ja se MPR-rokotus on tarpeellinen kaikille niille, jotka ei ole sairastanut näitä tauteja tai joita ei ole sitten rokotettu aikaisemmin kahdella annoksella. Ja tämä rokotehan on maksuton osana rokotusohjelmaa kaikille. Ja todennäköisesti tämän suhteen tämä tartuntatautilain tuoma rokotussarve on kohtalaisen pieni, sillä nykyisestä henkilökunnasta iso osa on sen ikäistä, että on itse sairastanut tuhkarokkoa, ja valtaosalla sitten niistä, jotka ei olisi tätä sairastanut, niin on kuitenkin rokotukset kunnossa. Että tavallaan näissäkin rokotuksissa se potilasturvallisuusnäkökulma ei tuo tietyllä tavalla lisää tai uutta. Mutta taas pieni silmäys siihen potilasturvallisuusnäkökulmaan tässä, niin tuhkarokko on hengenvaarallinen erityisesti niille immunipuutteellisille, ja suoja on erityisen tärkeä esimerkiksi pienimpiä lapsia, vammaisia tai raskaana olevia hoitaville. Ja tämä rokotehan kannattaa nyt myös muistaa, että se tuhkarokon ja siihen liittyvien jälkitautien lisäksi niin suojaa myös vihurilokolta ja sikotaudilta, ja näihinhän kahteen tautiin liittyy myös ihan merkittäviä jälkitauteja, jotka tähän diaan on laitettu. MPR-rokotusjutusta, niin siitäkin tautihistoria tehdään, niin kuin selvitellään ihan haastattelemalla, ja meillähän on niitä tiettyjä ryhmiä, joilla suoja voi olla vajaa, jotka ei ole kohdanneet tuhkarokkovirusta aikanaan pienenä lapsena, jotka ovat tämmöisen pienen välinputoajaryhmän joukossa. Mutta jos on näin, että epäilen, että suoja ei ole kunnossa, niin silloin rokotus kannattaa ehdottomasti ottaa. Ja mitään vasta-ainemäärityksiä ei tarvita, ja jälleen kerran rokotuksesta ei ole haittaa, vaikka henkilö olisi itse sairastanut sen taudin. Ja tämä rokotehan sisältää eläviä heikennettyjä viruksia, voi aiheuttaa lieviä tämmöisiä taudinkaltaisia oireita pienelle osalle rokotetuista, lähinnä sen ykkösannoksen yhteydessä, että kakkosannoksen yhteydessä ei aiheuta yleensä mitään oireita. Ja tämä on rokote, joka ei sisällä merkittäviä määriä kananmunan proteiineja, ovalbumiinia, ja voidaan antaa kananmunan allergiselle ihan normaalisti. Ja jälleen on ne tietyt tilanteet, kun tämä sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, niin ei anneta voimakkaasti immunipuutteisille, eikä anneta raskaana oleville, ja eikä sit myöskään aikaisemmin, jos olisi tullut jotain hyvin voimakasta reaktiota tästä aikaisemmasta rokotteesta. Sitten hypätään vielä hinkuyskään. Hinkuyskä tautina on sellainen, että se on tämmöinen herkästi tarttuva pisara, tartuntatuna tarttuva asia. Se on nyt bakteeritauti, ei virustauti, vaan bakteeritauti, jonka tarttuvuus on aina suurin siinä oireiden alussa. Ja tämä sairastunut voi tartuttaa jopa 3 viikkoa, ja yskähäntä voi tässä kestää siis kuukausia. Ja aikuisilla se tyypillisesti onkin tämmöinen piikittynyt yskä, mutta imeväisikäiselle tämä hinkuyska on hengenvaarallinen. Meillähän ei ihan tämmöisiä hirveän laajoja epidemioita enää esiinny, mutta paikallisia kylläkin. Pienimmillä lapsilla tämä johtaa usein siis pitkittyneeseen tämmöiseen sairaalahoitoon, tehohoitoon, hengityshankaluuksiin. Ja nämä hengityshankaluuksiin liittyvät hapettomuudet voi sitten ihan vaurioittaa aivoja, ja koko tilanne voi joskus toisinaan johtaa imeväisikäisellä kuolemaan. Ja henkilökunnan nämä hinkuyskältä suojaava tämmöinen DTAP-rokotus, niin se on kyllä potilasnäkökulmasta erittäin tärkeää, että se sairastaminen ei anna tässä kunnollista pitkäaikaista suojaa, ja taudin sairastunutkin tavallaan tarvitsee rokotuksen. Ja lapsillahan me tehostellaan näitä rokotteita tietyllä tavalla, mutta mehän on jo tosi pitkään suosittaneet vastasyntyneitä ja pieniä imeväisiä hoitavalle terveydenhuollon henkilökunnalle tätä, että se DT-tehoste, eli kurkkumätön jäykkäkohdistustehoste, korvataan aina tällä DTAP-rokotustehosteella. Tästä DTAP-rokotteesta, niin erillistä hinkuiskarokotteestahan ei ole olemassa, niinpä käytetään tällaista rokotetta. Tämähän ei sisällä mitään eläviä taudinaiheuttajia, ja samallahan tässä siis tehostuu suojasta kurkkumätä ja jäykkäkohdistusta vastaan. Mutta sitten se hinkuiskateho alkaa laskea noin 5 vuodessa, joten nyt on ajateltu, että sitten tätä suojaa tulisi tehostaa noin 5 vuoden värein, jos työskentelee hinkuiskalle alttiiden pienten imeväisikäisten parissa.
Ja vielä tuommoinen pieni detalji laitettu tähän, että tätä meiltä aika usein kysytään, että jos se DT-tehoste olisi vastikään annettu, niin milloin sitten voi ottaa tämän DTA-perokotteen, niin siihen me suositellaan tämmöistä 2 vuoden väliä. Tässä oli nyt sitten oikeastaan tämä uusi tartuntatautilaki tämmöisestä potilasturvallisuus- ja sitten työturvallisuusnäkökulmasta käsiteltynä toimenpiteitä siirtymäaikana, niin meillä on oikeastaan nyt se hetki, että missä siellä toimintayksiköissä nyt määritetään niitä tiloja, joissa hoidetaan näitä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Ja tässähän se toimenpiteen johto käyttää apuna niitä tartuntataudin torjunnan ammattilaisia. Sitten kyllä kuluu aika paljon aikaa tähän henkilökunnan informointiin ja koulutukseen, ja tämähän on ihan työnantajan vastuulla. Ja sitten toivotaan, että mahdollisten tämmöisten ongelmatilanteiden ratkaisu tehdään hyvässä yhteistyöhengessä. Sitten jos me pikkasen muistetaan, että tässä oli tämä opiskelijoiden puoli, niin esimerkiksi työharjoitteluun menevät opiskelijat, niin heidän tulisi nyt itse hyvissä ajoin selvittää sieltä työharjoittelutoimipisteestä, mihin olet menossa, niin mitä suojaa siellä edellytetään. Sitten pitäisi olla ajoissa yhteydessä opiskeluterveydenhuoltoon ja sitten siellä huolehditaan tarvittaessa sitten tämä opiskelijoiden suojakuntaan. Ja työnantajahan tässä kannattaa tietysti olla myös aktiivisesti yhteydessä sinne oppilaitoksiin ja opiskeluterveydenhuoltoon, että siinä mielessä, että tiedetään sitten, että mitä suojaa missäkin vaaditaan. Ja sitten miltä tämä tulevaisuus tartuntatautilain hengessä näyttäisi. Rokotustarve on siis pienin tämän vesirokkosuojan suhteen, suurin influenssan osalta. Ja sitten jos ajatellaan tätä työntekijöiden ja opiskelijoiden rokotuksia, niin käytännössä valtio tulee tässä sillä tavalla vastaan, että pienentenkään työnantajien niin kuin taakkaa ei tässä liikaa lisätä, että näihin rokotuksiin saa käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita, niitä varten hankittuja rokotteita. Ja tämä kokonaisuudistus tarjoaa nyt sen mahdollisuuden parantaa sitä työturvallisuutta, ja sen lisäksi myös tämä potilasturvallisuus totta kai paranee, kun erityisesti näille infektioille ja niiden seuraamuksille alttiit ihmiset on paremmassa suojassa. Ja sitten kannattaa muistaa, että tämä infektioiden ja tartuntatautien torjunta on myös osa tämmöistä toimipisteen laadun hallintaa, ja tämä tartuntatautien torjuntatyö on tämmöistä yhteistyötä.